oireita aiheuttava. Eikö se selkeämmin todettava? Todettava, niin. Joo. Mutta tietää heti just sellaista kutinaa. Niin, ja on tietyllä tavalla, että jos tilankäyttäjä sanoo, että vähän silmiä tikkustaa ja hihansuut kutia ja kaulaukot kutia, niin se on niin kuin helppo sanoa, että täällä on kyllä kuituongelma. Ja jos löydetään, että tällaisia paljaita pintoja on. Jos on illaa käsitellyn tietää, mitä se tuntuu, että se semmoista tuntuu. Lasi villahansi. Sitten jos ajattelee, että tämä on se potentiaalisin tila altistua, tai siis saada jotakin tällaista, niin meillä on tämä tilaisuus nyt sitten täällä, että onko se karsinut jotain osallistujia täältä? Kohta sairaan. Täytyyhän tässäkin muistaa se, että meillä on kuitenkin toi aakatto levy tuossa. Eli mehän ei olla ihan suoraan se, mutta ei toi täysin ilmatiimistö rakenne ole. Ja jos siellä päästäisiin niinku pölyttelemään paikkoja, niin sitten nythän se on aika niinku harmonisessa tilassa siellä. Yleensä niin kun, jos ajatellaan, että mistä sitä eniten se ongelma tulee, niin se tulee, jos ilmanvaihtojärjestelmän äänenvaimentimissa on lasivillaa. Niin silloinhan sulla koko ajan ilmavirta puuttoo sitä äänenvaimentajan reikäpeltipintaan. Ja olen nähnyt sellaisia äänenvaimentajia, että siellä pitäisi olla 100 milliä villaa, niin siellä on sellaisia kokkareita enää. Eli kaikki on huudottu tilankäyttäjien silmiin. Tänä päivänä ei enää käytetä lasivillaa. Joissain ihan yksittäisissä tapauksissa on törmännyt ulehkoissa kohteissa, mutta siellä on tämmöisiä. Yksi on esimerkiksi Dacroni, josta ei lähde mitään. Se on äänieristysmateriaali. Sitten joissain ilmanvaihtopäätelaitteissa on taas sitä puhallusilmaa vaimentamassa. Täällä ei törmätty siihen. Ja sitten akustolevyissä, mutta nehän on jo pinnotettu, voi sanoa, yli 10 vuotta sitten suurimmassa osassa. Eli jos sulla on akustolevy katossa ja siihen puhaltaa tuloilma suoraan siihen pinnottamattomaan levyreunaan. Siinä on yleisimmät mineraalivillat kuitu lähtöön. No jatkan vielä sen verran, että hyvin yleinen ongelma niin kuin tietyn aikakauden rakennuksessa, niin omakotitaloissa kuin julkisissa rakennuksissa. Ja sitten taas, että kun sillä altistuu, niin se on se hetki, että sehän ei kannata sitten pitempää oireilua, kunnes päästään taas puhtaampaan. Mutta siis helppo poistaakin se ongelma. Aika usein törmätään 70, 80, 90-luvun omakotitaloissa, missä on koneellinen poistoilmanvaihto. Ja nyt kun on koneellinen poistoilmanvaihto, niin siellä kiinteistössä voi olla 20-25 paskalin alipaine. Ja kun meillä se vaipa ei sen ikäluokan talossa ole kauhean tiiviseksi, kun tietää vielä meidän suomalaisen rakennustyylin, että kun ei ymmärretty kosteusfysiikkaa, niin laitettiin höyrysulku ja ajateltiin, että on hyvä jättää tänne vähän rakoja ja reikiä, että talo ei ole niin pullo, niin niistä raosteiden reiistä me imetään omaa sisäilmaa mineraalilla. Sitten on tuo lämmönjakohuone. Se on niin alhaalla tuolla montussa, että siellä ollaan jo pohjavesipinnan kanssa hyvin lähellä. Tutkimuksen yhteen, kun aloitettiin siellä alimmassa kohdassa, niin siinä oli käytännössä vesi lattiapinnassa. Sitten meillä oli varsin kuiva kesä, niin sittenhän pohjavedet painu alaspäin. Täällä täytyy hoitaa sitten se tämmöisellä pumppukaivolla, että se pohjaveden pinta pysyy lattiapinnan alapuolella. Näitä on tuossa noiden kattoikkunan linjoja joka välissä, mutta se ei riitä. Ja sinne on jo kunta tilannut alipainetuulettimia ja niitäkin on tarkoitus nyt lisätä ihan heti, kun ne vaan saadaan. No. Ja sitten on tämä kattoikkunan linja. Saat kysyä vielä siitä äskeisestä, eli nyt kun sinne on päässyt sitä vettä valumaan sinne seinärakenteeseen, niin miten se sitten niin kuin kuivuu sieltä? Se on tästä on otettu auki, niin se on valunut tähän seinäpintaan, ulkopintaan, ja sitten muutamia vuoton jälkiä oli tämän ikkunan sisällä. Mutta siellä ei ollut kosteita enää seinärakenteessa. Se on ollut hetkellinen kosteusrasitus silloin keväällä, milloin nämä on otettu nämä muutamat kohdat auki. Kattoikkunalinjoissa on sitten tietenkin
Jos multa kysyttäisiin, Suomea ei saisi yhtään kattoikkunaa laittaa. Auringonvalo aiheuttaa tähän tiivisteeseen sen, että se vaan kutistuu ja karkaa täältä, missä sen pitäisi olla. Ja lopputulos on se, että voimakkaan viistosateella ja tuulella se vesi pääsee tuonne kattopuhun alle ja sieltä sitten sisäpuhun niin täällä sitten kattopuhussa jälkeen. Tässä oli mun esitys pääpiirteittäin se, että mikä on. Tuolla oli tuolla aamupäivä, iltapäiväkermotiloissa oli kreosoottia, mutta missä muualla sitä sitten oli? Robotiikan luokasta oli ainakin silloin aikaisemmin raportoitu se naftaleenihaju. Rehtorin... Mun mielestä se on siellä ulkoseinä rakenteessa, sieltä löytyy kanssa. Ja onko se tänä päivänä sellainen, että se pitää poistaa sieltä? No käytännössä jos sä piikkaat sen, jos sulla on alapohjassa siinä, sä voit piikata sen kokonaisuudessaan pois. Jos sulla on seinärakenteessa ja sä lähet sitä niin kuin huolemaan pois, sitä kreosoottia siitä, niin se on kuitenkin kontaminoitunut siihen betonirakenteeseen. Sä et saa kaikkea sitä pois. Eli siinä on käytännössä vaihtoehto, että sä kapseloit sen sinne, tai sitten hoidat sen tiivistyskorjauksella, tai sitten alipaineistat ne rakenteet, missä se on, että se ei tule sisään. Saatko kysyä, että kun sieltä vuotaa siis jotain, niin mitä se on se, mikä vuotaa siis siitä sisäilmaa, että onko se epäpuhtauksia, mikrobeja, mitä? Tarkoitan tätä tilannetta, kun näytin tuon, että mitä täältä tulee. Niin. Tämä tojalevyeriste on mikrobivaurio. Ja siitä on tämä niukka ilmayhteys tähän, mutta tässä on enempi kysymys siitä, muovimaton pehmittimen tasoitteen liiman käyminen. Ja se, kun yleensä aiheuttaa ärsytysoireita, niin kun tilankäyttäjä poistuu tilasta, niin ärsytysoireet lähtee hyvin nopeasti pois. Ihmiset puhuu niin kuin me tentataan aina, että no, miten te oireilette? Jos sieltä on selkeästi, että no multa vähän niin kuin meinaa ääni lähtee tai mä saan vähän epämääräistä oireita. Ja sitten kun kysyy, että no, kun sä lähdet siitä tilasta pois, niin miten nopeasti ne oireet häviää? Joku sanoo 15 minuuttia, joku sanoo 2 tuntia, niin me pääsääntöisesti jo tiedetään siinä vaiheessa, että ei ole mikrobiomaailmasta kysymys. Jos myrkkykaasuja, onko se jotain myrkkykaasuja, kaasuja, miten ne on? No toi on sellainen kysymys, että niin kuin alkuun sanoin, että tässä mikrobiasiassa ehkä meille Suomenniemellä yksi johtava asiantuntija Kutuksen Tuula. Ja hän sanoi, että me ollaan nyt samassa tilanteessa kuin 25 vuotta sitten, että me ei pystytä sanomaan, että jos meillä on vaikka niin kuin, ajatellaan, että Aspergillus versicolori mikrobikasvusto meillä on jossain, ja sitten siellä on vaikka muukoria fusariumi, niin me ei tiedetä, että koska se aiheuttaa näitä toksisia myrkkyjä ja koska se ei aiheuttaa. Meillä on Suomenniemellä erilaisia yrityksiä, jotka pyrkii niin kuin tätä toksisuutta selvittämään, mutta ne ei ole validoituja menettelyjä. Eli ei ole tarpeeksi sitä kokemusta siitä ja kappaleita, että onko näin vai ei. Ja sen takia, kun näitä tutkitaan, niin aika harvoin käytetään sitä esimerkiksi uuttamismenettelyä, kun me ei tiedetä. Kukaan ei pysty sanoa, että onko näin vai näin. Mutta onko tapauksessa epäpuhtauksia? Näin nyt termiä. Mikä on se ylätaso, mistä puhutaan? Puhutaanko epäpuhtauksista? Mistä puhutaan? No mikrobihitiöitä. Ja vokkeja. On mitkä täällä käytännössä on. Ja sitten ne villakuja. Mitä se vokka? No se on haihtuva orgaaninen yhdiste. Jos avaan maalikollista vokkia, niin sanotaan näin, että kun te maalaatte seinän, se haisee maalille. Ja se haju on sitä vokkia, haittuvaa orgaanista yhdistettä. Tai kun hankitaan kotiin uusi sohva, se haisee uudelle sohvalle. Niin se haju on haittuvaa orgaanista yhdistettä. Kun se haittuu, niin sitten vähän näin päästä sohva ei enää haisekaan sille uudelle. Ja tässä tapauksessa taas se liiman se haittuva, niin kuin liiman haju. Se on sitä haittuvaa orgaanista yhdistettä. Ja se oli se yksi terveyshaittotekijä tässä muun muassa. Sitten
tuli vielä, jotta päästäisiin näihin termeihin vielä enemmän sisälle, niin edellisessä sisäilmaraportissa puhuttiin vain PAH-yhdisteistä ja nyt puhutaan niin kuin sitten näistä VOKEista ja muista, niin miksi näitä ei voida niin kuin yhdistää sille, että puhuttaisiin kokonaisuudesta? No, suuri yleisöhän yhdistää sen sillä tavalla, että meillä on hometalo. No meillähän ei ole hometaloa. Meillä on monta asiaa, jotka niin kuin aiheuttaa sen sisäilmaongelman. Ja se, että mä näen aina punaista, kun jossain lehdessä lukee, että tutkimusten perusteella on hometalo. Ja sitten ollaan kuitenkin tutkittu maankosteuden nousua muovimaton rakenteeseen ja tiedetään, että se on VOK-ongelma. Niin tämä terminologia on käytännössä, että puhutaan sisäilmaongelmasta, jossa on käytännössä päätekijöitä on VOK, mikrobi ja villakuri. Sitten on vielä nämä pahit. Mutta se on polyaromaattinen hiilivety. Ja jos ajatellaan näin, että toiset tykkää ratapölkyhajusta ja sanoo, että se on oikein nostalginen, tulee nuoruus mieleen. Ja sitten jos... No mä otan esimerkin. Lahdessa on paljon näitä ruotsalaisten lahjoittamia rintamamiestaloja. Ja siellä on tämmöinen tervapaperi siellä seinämäkenteessä. Ja viimeisen 10 vuoden aikana, kun sitä tutkinut niitä talvia, niin se on 34 000 74 000 milligrammaa, kun se oli kilossa, suurimmat arvot. Ja ongelmajätteen raja on 200. Ja meillä ihmiset asuu tyytyväisinä Ruotsin kadulla ja Suomen kadulla ja jalkarannassa niistä taloissa. Toiset aistii sen hajun ja toiset ei oikein tiedä, mikä se on. Mutta sitten kun menee sellaiseen taloon, niin heti pystyy sanoa, että tämä on taas. Eli haluttiin selvittää, että mikä se mikrobipitoisuus on tuolla pienarin linjan kohdalla ja mikä se on täällä seinälinjan puolella. Tojalevystä. Asumisterveysasetuksessa suoraviljelymenetelmällä toimenpideraja on silloin, kun siellä on 3+. Ja tuossa oli joko runsas tai ei. Tämä ei runsas.